Ei. Mä oon akuutilääkäri Ellemin Osman, töissä täällä Mellahden yhteispäivystyksessä osastonlääkärinä. Mä oon valmistunut yliopistolta 2005, tehnyt lääkärin töitä Pohjois-Sudanissa, eli kaupungin sairaalassa, päivystyksessä. Tämän jälkeen olin tehnyt vapaaehtoistöitä Lääkärien ilman rajojen kanssa ja Punainen Ristille monissa maassa, kriisipaikoissa ja käytännössä massapotilaiden hoito, mitä olen tehnyt. Mä oon just valmistumassa oleva akuuttilääkäri ja tulin töihin Mellahden yhteispäivystykseen, koska täällä tehdään merkityksellistä töitä. Eli työympäristö on parasta, mitä voi saada, ja potilastapaukset eli vaihtelee laidasta laidaan. Hätätilanteiden hoito syy parhaiten tässä talossa. Hätäpotilaat eivät odottaa. Ne tarvitsee apua välittömästi, ja akuuttilääkärillä on työkalu, paketti, joka soveltuu tähän. Koin siitä, että Mellahden yhteispäivystyksessä tiimitöitä on, mitä korostuu päivittäin. Ultraääni on erittäin tärkeä pelastaa hengen. Itselläni hemodynaamisesti epävakaa, erittäin kipiä potilas saadaan irti tällä laitella. Eli paljon tärkeitä informaatiota, jopa rupturoitunut aorta voi jäädä kiinni. Samalla sitten eli potilaan hoito määräytyy ja etenee nopeasti. Mellahden yhteispäivystyksessä käytetään ultraääntä päivittäin ja opastetaan ja opitamme toisiamme. Kannustetaan jatkuvasti ultraäänin käytyä potilaan hoidossa.